Terve. Tuossa selailin Robloxia ja sieltä löytyy jotain hienoa, nimittäin Rainbow Friends Chapter 4 Fanmade on tullut tänne. Mä en tiedä, missä vaiheessa tää on tullut tänne, mutta joka tapauksessa niin mulle ehdotettiin, että voiko mä pelaa tätä Rainbow Friendsia ja sit mä aloin katteleen näitä ja sitten tää osui silmiin. Eli tää on tullut salaa vai vihkaa tänne näin. Nyt pelataan siis Chapter 4 ja tää on tää fanin tekemä. Eli alkuperäisiä ei ole tullut pelattu, mutta niistä ei ole vielä tullut jatkoa, joten pelataan tätä. Eli tää ottaa paikkansa mun koti tällaisessa talossa sen jälkeen, kun mä olin lähtenyt pakoon Rainbowta ja Rediä koulussa. Ja tää on ilmeisesti viimeinen fanin tekemä chapteri. Okei, mä oon nyt täällä pihalla. Mä kävin vaihtaa mun avatari vähän pienemmäksi. Mä pelasin jo yhden rundin tossa noin. Ja sit mä totesin, että mä en mahu kaappeihin, mun pakko vaihtaa mun toiseen avatariin. Tää on catchy, mä vaihdan myös tuon animaatio. Tää ninja voisi olla ehkä hyvä tässä näin. Eikö sä tos tulos ketään muita? No, toivotaan parasta. No niin, me mennään yksinään tähän peliin. Ja hei, jos tykkäät, niin laita ihmeessä tykkäys ja tilaa kanava. Nyt lähdetään. Me olemme takaisin kotona, mutta he seurasivat meitä takaisin kotiin. Totta kai. Meidän täytyy nyt tehdä loppu tästä kerrallaan. Ja totta kai, brutaalilla väkivallalla. Milläs muulla? Nopeasti! Meidän täytyy kerätä miakat, jotta voimme päihittää Rainbow Friendsit. Sateenkaariystävät. No niin, mä menen nyt siis yksin. Okei, mun pitää kerätä tosta. Eli 15 miakkaa. Tässä ekas... Oi vitsi, se on tossa. Ekas rundissa on siis yksi pahis. Ja näiden nimi mä en tiedä. Mikä tän värin nimi on? Onks toi keltainen? Okei, tää on paha yksin kyllä. Okei, tossa on ainakin. Mulla on 4, pitää koko ajan kuunnella. Okei, tässä on pari. Noin. Oliks tässä enempää? Tässä ei oo enempää tässä. Täältä. Tää on vielä tää eka rundi suht helppo, kun tässä on vaan tää yksi. Vedetään tästä silleen ripeeseen tahtiin. Tossa. Täällä. 15. Mä muistan monta päivää tässä piti selviytyy. Nyt se tulee tuo. Men tonne. Nää tulee niinku likelle, nää tulee ihan tää niinku vetää läpi tästä. Okei, jatketaan matkaa. Tuolla on yksi. Tää on jo suht tuttu mulle tää mappi, kun mä äsken pelasin tätä näin, mutta... Tosi oli pakko lopettaa kesken, mulla oli niin iso se hahmo, mun jäsen kiittoo. Tohon lokero-oveen. No, ei se mitään, musta ihan kiva nykyään vaihella näitä avatereita. Mä en aikaisemmin vaihellu ehkä niin paljon, mutta... Nyt mä oon vissiin vähän niinku löytänyt nää. Mut mun täytyy kyllä sanoa, että tää on vaarallinen paikka tää. Mä muistan, että täällä on... Tossa on takana yksi lokero, että tohon pääsee kyllä piiloon. Et nykyään kyllä Robloxissa on tosi kalliit kaikki itemit. Täällä on tapahtunut erittäin raju hintojen nousu ja myöskin avatarien muutos on ollut aika iso, että... Tässä pelissä tossa on yksi. Onneksi nää näkyy nyt. Nyt nää vikat näkyy tälleen loistaa tällaisena valkoisina. Tuo näkyy yksi. Mennään tuonne. Elikkä on tosi paljon tapahtunut muutosta kyllä tässä pelissä, täytyy sanoa. Ei kun nyt mä oon ihan väärässä, mä menen väärään suuntaan. Mennään tänne. Se on tuolla. Ei vitsi, tuo tulee tosta. Mennään tänne. Okei, mä käyn kattoo, mä kierrän tää. Se on lähellä. Se tää on vika. Onks se... Ei se tulee tänne. Mä en halua kuolla ekalla rundilla. Mä vedän niin pitkään, kun mä pystyn nyt ja pysyn hengissä tätä peliä. Katsotaan, kuin pitkälle päästään. Tuossa näkyy. Mikä se on tossa? Tossa! Noni. Vika. Oh jes. Ekasto selvitty. Siinä se on. Nyt hyökätään. Joo, täällä miakalla. Ajaa, okei.
ai tästä lähtee tällainen nyt, tämmönen yksittäinen hetkinen. Eiku, tää on tää, nyt tää on tuttu mulle tosta. Se edellinen fanmade oli tällainen samanlainen. Ei vitsi, täällä on joku musa taustalla. Ai. Okei, pitää vaan pysyä liikkeessä periaatteessa. Eikä, ai tää tekee näin. Mä pääsin varmaan kohti lyömään tota. Eiku nyt vihreänä. Okei, eli mun pitää, joo. Meidän pitää lyödä tää tästä. Tässä olisi mahtavaa, jos olisi enempi pelaajia. Aa, mitäs nyt tekee? Eiku nyt tää on taas tää laaserihomma. Aa, nyt se lähtee pyörii. Okei, tässä ei näkö. Aa, mikä tää on? Ei, aa! Ai vitsi, mä en näe mun helttiä nyt. No. Okei, mä pysyn liikkeessä. Okei, nyt on enää tosi vähän jäljellä. Oi, ei vitsi, suoraan ohi. Ei, nyt mä näen heltin. On vielä ihan hyvin jäljellä, okei. Noniin, nyt. Nyt viimeiset. Mene. Viimeisen. Ei se, mitä nyt? Eiku, oho, okei. Hän räjähti. Noniin. Elikkä Rainbow ei pystynyt nappaamaan heitä, mutta ehkä sinä pystyt. Toivottavasti ei. Me olemme vihdoin saaneet kukistettu Rainbown. Onneksi. En ole nähnyt Rediä tai Orangea. Minä luulen, että me olemme vihdoin tehneet tämän. Mä luulen, että ei kyllä. Minulla alkaa tulla kova nälkä tosin. Mennään keräämään ruokaa ja syödään. Tässä on hyvä idea täällä, joo. Okei, eli nyt meillä on enemmän pahiksi tässä näin. Eli nyt pitää kerää pizzaa. Ja eikä, se ei tullut se eka pizza. Okei, eli tässä pitää vaan... Jos kansi jäädä seisoo vähän näiden päälle. Tai kunnolla osuu ainakin. Meillä on 3. Okei, nämä on ainakin samoissa paikoissa nämä jutut aina. Eikä, toi ei tullut. Eikä toikaan tullut. Okei, mennä takas. Ei, nyt se tulee. Mennään tosta sivusta. Toa. Oho, se oli muuten lähellä. Mä en tiedä mitä tapahtuu, jos tässä kuolee tässä pelissä. Et varmaan tota... Voi olla, että voi ostaa Robuxin liittänsä takaisin, mutta... Tai oletan ainakin, en tiedä. Okei. Okay. Niin meillä on nyt se... siinä se tulee. Ei liikuta mihinkään. Näyttää sellaiselta muovailuvahalta, mihin sä oot sekoittanut kaikkia värejä. Okei, nyt lähdetään. Tosso. Eikä, mä en ottanut sitä pizzaa. Se on tossa vieläkin. Noniin. Mennään katsoa tänne. Okei, toi on tuo. En mennä sinne. Oh no, ei vitsi. Nyt nopee. Se oli lähellä. Se oli tosi lähellä. Okei, pakko odottaa. Tuossa on ainakin pizza. Tuolla on kans. Me leikitään hengellä kyllä nyt tässä pelissä. Okei, 15 pitää löytää näitä yhteensä. Katsotaan. Tää on paha. Tää on pakko olla. Tossa. Näkyy vähän huonosti. Täällä on kaappi siis. Katon tosta keskeltä, onks tossa yhtään. Oi. Ai tää kiipeä seini pitkin, tää Spider-Man. Otetaan toi. Tää on paha paikka tää. Okei, mun täytyy katsoa. Täällä on vielä. Okei. Nyt se on muuten... Kuka se lähellä tossa? Lähetään pois. Tuolla on muuten pizza. Tuolla on pizza. Onneksi ne vikat tulee silleen näkyviin. Tosta nyt puuttuu enää muutama. 14. Yksi puuttuu enää. Oh no, nyt se on tossa. Se oli mut takana.
sinä tulee käytännössä tänne kaapin sisälle. Onneksi tässä ei ole mitään sellaista, että en niin kuin nappaisi sut kuitenkin siitä. Muuten tästä ei tulisi mitään. Meniks nyt? Oh no. Tulee sieltä niin... Näin. Hän ei nähnyt mitään. Mä näin missä se on se vika pizza. Se näkyy tossa sellaisena valkoisena. Mun täytyy käydä hakea se. Ah, nyt tääkin tuli. Tää nyt äänet vai menee? Alright, elikkä tuo näkyy. Nope, tossa, pika. Eikä, ei se tullu. Noni. Sinä olet aiheuttanut meille nytten pettymyksen. Todellakin. Jos haluat jotain tehdyksi, tee se itse. Okei. Okay. Oletko nähnyt tuota? Rainbow on silti elossa. Redin on siis pelastanut hänet. Se siitä. On ainoastaan yksi keino tappaa jotakin, niinku todistaa jotakin, että tappaa jotakin. Nopeasti meidän täytyy kerätä Tommy-aseet, jotta me voimme kukistaa Rainbow Friendsit. Selvä. Tuossa on ollut mitään järkeä, mutta 10 asetta pitää nyt sitten kerran. Onneksi niitä on vähän vähempi. Ja katsotaan täällä. Eli aseet kerätään nytte. Tää käy jo tutuksi. Mä en ota mitään riskiä, tässä on niin monta näitä pahiksi. Odotetaan tää kaapis. Okei, siellä oli. Nyt sieltä tulee joku toinenkin. Okei, itse tuolla oli yksi. Tää onkin paha. Pääseks mä täältä ollenkaan ulos? Okei, nyt me lähdetään. Ai ai ai. Ne on vielä lisännyt tänne tällaisia ekstra ääniä vissiin. Okei, tuolla on yksi ase. Toi tulee jo seinien läpi. Oh no. Okei, hetkinen, tuo näkyy, tuo kulmas näkyy aseita. Eli nyt me nähdään suurin piirtein, missä niitä on. Mennään ainakin täältä nyt hakee. Tuolla. Sitten siitä käytävällä on se yksi. Okei, elikkä täällä. No nyt puuttuu 5. Taas toi tuossa samassa kohdassa. Okei, mennäänpä sittenkin täältä puolelta. Ihana, kun täällä on näitä kukkia, niin sä et erota, onko ne näitä olioita vai mitä ne on. Hei, oi oi oi. Nyt nopee. Ne tois nähä mut. Hei! I'm here. Sitten ei kuitenkaan niinku sen enempää. Moido. Tossa on ase. No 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 no. Nyt ei... Just joo. Hän koski, mutta hän ei tehnyt sen enempää. Okei, nyt meidän täytyy katsoa. Niitä on käytännössä joka paikassa. Tos... Oh no. Oho. Tuolla on nyt ase, tuolla ihan tuolla takana. Pitää päästä tonne. Joo. Terve menoa. Täällä on nytte. Oh yes, 3 enää. Okei, mä käyn tsekkaa. Täällä pitäis olla. Oh no, nyt se tulee. Me mennään tähän. Jui. Vähto tulee nopee tossa sit, kun se tulee tuo. Pari vielä puuttuu. Se oli lähellä. Nyt mä en saa mokaa.
Mulla on sellainen hantsi, että me ollaan ihan lopussa. Tuo näkyy muuten se seuraava. Nyt pikkuhiljaa vaan. Hei, tuolla on vika. Tuo näkyy vika tuo takana. Tai mä ainakin luulen, että tää voisi olla vika kiakka, mutta en tiedä onko, mutta... Kuuluu tosi pahasti askeleet, mä en uskalla lähteä täältä. Voi tulla muuten okei. Voi tulla ovel vasta. Okei, se menee ensin tonne kulmaa. Uskaltaisko nyt lähteä? Okei, nyt mennään tuolla. Oi vitsi, toi tulee! Mennäänkin tuohon. Tuohon. Ehkä piinaa vaan oikeesti. Oh! Et sä tullut molemmat. Apua. Ei, yksi vielä puuttuu. Yksi puuttuu, mä näen sen tossa sivussa, se on siinä. Nyt ei enää mokata. Tai kun ei oo tähän saakka mokannut, niin nyt ei. Tossa. Oh yes. Siinä se on. Odota. Me unohdimme kerätä ammukset. Ei voi olla totta, onks tässä vieläkin? Se on liian myöhäistä nytten. Käytetään aseita meleenä. Okei, eli näitä käytetään lyömiseen. Ai vitsi, tää lähti jo. Se oli nopea. Okei, eli mun pitää niinku lyödä tää ready. Se on ihan sama homma näköjään. No. Okei. Noni, nyt. Häh? Siis, eiks tää nyt pitänyt lyödä? Ei tää toimi ollenkaan. Eikä. Mitä tapahtuu? Onks peli rikki? Teeks mä täältäkin väärin? En mä voi mitään tehdä tässä. Okei, mä pyörin tässä. Ei voi olla totta oikeesti, jos ei tää toimi. Oi, nyt mä menin... Ei vitsi, mä menin väärään suuntaan. Otti hitti. Ei. Eikä. Siis kyllä mä nyt oletan, että mun piti lyödä tällä näin. Ei tää toimi. Eikä. Oh no. Hetkinen. Heti kun se pysähtyy, mä yritän lyödä sitä. Oi. Nää. Okei. Se tää liikkees. Noni, nyt kokeillaan. Ei tää tee yhtään mitään. Tää peli on varmaan rikki, mä luulen. Tänhän nyt pitäis kuitenkin niinku... hävittää tuo heltti. Ei voi olla totta. Eikä. En mä tiedä, mitä mä teen. Ei tässä oikein voi tehdä mitään. Mitä tapahtuu, jos menee ovesta? Ai, tästä pääsee ulos. Okei. Okay. Tää jatkaa tän laaserin kanssa. Noni, mut lähtee heltti. Mut ei sillä enää mitään väliä, kun ei toi... Aha, tännekin voi mennä. Okei. Okay. Tää näköjään kiipeä nää kunnon manki. En tiedä, että ei tää toimi ollenkaan. En mä pysty vetää tätä läpi tätä peliä. Tuota. Ehkä me jäädään kiinni tuolle. Mä katoin niitä bad gay tossa noin, niin siinä oli, että jos sä jäät redille kiinni, se oli kans ihan insane. Ehkä me jäädään tälle kiinni sitten. Okei, redi, mä oon kohtalo niin valkannut, mulla on heltti ihan lopussa. Mä jään nyt tarkoituksella kiinni, niin annetaan sen laseroida mut. Mä otan viimeisen tanssin. Mä alan lopettelemaan tähän näin. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja toivottavasti viihdyit tässä mukana. Näihin kuvia tunnelmiin mä lopetan tällä erää. Ei siitä mitään tullut. Mut hei, sieltä tuli kuitenkin pätke, joten se on kai ihan jees juttu. Nyt ei muuta kuin moikka. Tää jäi vielä tänne ampumaan. Jees. Hän ei lopeta ikinä.